9 hyvää syytä elää. 1. No pakko mun nyt 1 on keksiä, muutenhan mä oon käytännössä jo kuollut. Nukkuminen on hyvä, jos vaan pystyy nukkumaan. Unet on myös hyviä, mutta tavallaan sisältyy nukkumiseen. Eli 1, nukkuminen. Mitäs muuta? Vesi on usein hyvä. Tykkään suihkussa istumisesta. Niin, siis usein istun suihkun lattialla, koska en jotenkin jaksa seistä. Mutta liiallinen suihkuttelu johtaa kasvavaan syyllisyyteen. Sitä paitsi, voiko edes sanoa, että vesi on hyvä syy elää? Vähän niin kuin sanoisi, että solut ovat syy elää. Vaikka kai niinkin voisi sanoa. En nyt keksi enempää. Miksi niitä pitää olla 9? Eikö riitä, että on 1 hyvä? 9 hyvää syytä elää. Joensuun kaupungin teatterin ohjelmistossa 22. syyskuuta alkaen.